kurella. No Markus, muutama päivä keitsiin. Minkälainen oli treeni tässä? Tää oli tämmönen herkistelytreeni ja vähän aineenvaihduntaa vilkastuttava. Hiki lensi ja olo on terävä ja vahva. Minkälainen kutina on lauantain matsista? Hyvä on kutina kyllä. Kyllä tää matsi hoidetaan himaa ja mielellään vielä vakuuttavalla tavalla nopeasti. Minkälainen vihu siellä on vastassa? Siellä on semmoinen aika kova ranskalainen, enemmän semmoinen tappelija kautta pystyottelija. Että kyllä mulla on nyt selkeä game plan sitä vastaan. Ei paljasteta, että... Ei paljasteta, vihollisen leiri voi tarkistaa tämän videon. Kyllä. Matsi lähestyy, kuinka paljon sulla on painonvetoa edessä, paljon sä pudotat siihen? No mulla on se 10% suunnilleen, että 103 on mun normipaino ja 93 pitäisi päästä. Ja sitten vuorokaudessa tankata itsensä takaisin siihen yli 100 kiloa. Ja siihenkin mä oon kyllä kokenut, että Nordforsin tuotteet toimii tosi hyvin. Että nesteet imeytyy ja lihakset täyttyy. Onko varmaan käytät Extremea siinä, joka sitoo nestettä niin elimistöön? Joo, just Extreme ja sitten palautusjuomia. Energiatasapaino. Kyllä. Taas niin sanotusti hallintaa. Joo, ja sitten just kun siinä on noin vitamiinit on kanssa valmiiksi ja mineraalit, niin sitten saa vähän niin noita suoja-aineitakin elimistöön. Tulit Nordforsin talliin tuossa puolisen vuotta sitten. Mikä oikeastaan lähti vielä sillä lailla päin, että satit Nordforsin yhteyttä? Mikä saa sut ottaa yhteyttä? Ja... Joo, tosiaan mä en ole ollut hirveän tämmöisen niin lisäravinteiden puolesta puhuja silleen, mutta mä huomasin, että täällä on tämmöinen yritys, joka panostaa laatuun ja lisäaineettomuuteen ja just kaikki noin ainesosat on jäljitettävissä ja tolleen, niin herätti heti mielenkiinnon. Sitten mä vielä huomasin, että toi Ultrasaarinen, joka mun idoli, niin se käytti näitä ja niin mä kiinnostuin siitä ja luin vähän lisää, tilasin itselleni testikäyttöön kanssa noita ja sitten koin, että ne toimii tosi hyvin ja digasin niistä, niin sitten mä otin yhteyttä ja päästiin yhteistyösopimukseen. Olen ollut kyllä tosi tyytyväinen. Samoin me. Nyt oli aika kevyt treeni tässä näin. Mitä sulla on käytössä tässä treenin yhteydessä? Nyt tässä on strengthi, että mä nyt, tää on painonpudotusviikko, niin mä yritin pitää hiilarit vähän tai aika tosi matalalla. Mutta normaalisti mä vedän kyllä noita nesteytystuotteita kovien jumppien aikana ja sitten isot annokset palautusjuomaan sitten treenien jälkeen heti. Nyt tosiaan mennään vähän vesilinjalla ja sitten vähän pienempi palautusjuoma. No sut tiedetään ja tunnetaan alan piireissä, että aika tarkkaankin huolehdit siitä ravinnosta ja tämmöisestä. Kerro pikkasen niin kuin vaikka pääpiirteitä, että mitä sun ravintoon kuuluu, että minkälaista ruokaa syöt? No luonnonmukaisuus on se ykkös niin kuin prioriteetti siinä, että mahdollisimman paljon käsittelemättömiä ruokia niin kuin kuuluu sen, niin kuin peruslautaselle, eli paljon kasviksia, juuriksia ja niin kuin haen just täältä torilta ja kerään niitä metsästä ja villiyrttejä ja tuommoista ja sitten niin kuin kalaa ja kananmunia ja jonkun verran raakamaitotuotteita tähän vuohitilalta suoraan. Ja, käytätkö viljoja ollenkaan? En oikeastaan. Jonkun verran tulee riisiä ja tattaria, quinoa, mutta en gluteeniviljoja juuri ollenkaan. Mun vatsa ei tykkää niistä, vaikka ei mulle mitään tämmöistä keliakia on todettu, niin huomattavasti vain energisempi olo, kun jättää ne vekeä. Onko se hirveän työlästä huolehtia metsästä tuolta niin ympäriinsä raaka-aineita? Ei, se on semmoinen niin kuin kiva harrastus. Ja kyllä kun löytää ne tilat, niin käy kerran viikossa hakemassa niin kuin viikon varastu, niin ei oikeasti, se on halvempaa kuin peruskaupasta niin kuin ostetut jutut. Ja sitten niin kuin, se on ihan kiva tehdä niitä maakuntaretkiä sinne tiloille. Kyllä. Ja tähän Nordfors sopii tähän sun ajatusmaailmaan ja ideologiaan. Joo, kyllä. Just kun treenaa 2 kertaa päivässä, niin kyllä se niin kuin, teho on kyllä huomaa sen, kun käyttää näitä palautus- ja nesteytystuotteita. Ootko niin kuin mittaillut sykemittareilta, onko haju, että paljon se energiankulutus on niin kuin 2 reenin päivän aikana?
No, joskus mä mittasin, niin siis semmoinen peruspäivä joku 4500 kilokaloria. Kyllä siellä saa syödä sitten aika rakkaasti. Joo, kyllä siinä saa syödä ja juoda. Kyllä, kyllä. Hei, kiitos Caveman luolamies Markus ja tsemppiä hei matsiin. Kiitos teille.